Noni. Loput roippeet sitten tohon kanuloukkuun. Karmeille tää haisee. Täältä se pitäisi jostain löytyä se loukku. Siinähän se. Siinähän se. Ei oo kanat kelavannut. Se on nyt joku käynyt vissiin nokkimassa. Saamme laukeamaan. Heitetään tuonne. Jos menis kattoo, onko tossa. Kenties kauriita. Kista. Ankaraa tuuli. Taidan meidän temput ja lähteä käymään tuolla kyttäyskopilla, niin siellä voisi olla mukavampi istuskella, jos
voihan siihenkin tulla kettua tai muuta. Tai kaurista. Lähdenkin käymään siellä. Siellä. Puhaltaa välillä aika kovasti. Tulee joutsenen. Tuossa on sellainen riistapelto tuossa. Laidon vasemman puolella on tuollainen valkuvauskoppi. Siinä eräs isäntä käy kuvaamassa sitten elukoita. Ei ole ollut puheessa, että mitä siinä käy, ja vaikuttaa ihan asialliselta ukkelilta, että ei niinku tämä metsästys häiritse. Mut joo. Laitetaan vähän paikkaa. Niin, alkaa ilta hämärtyy. Sitten menis vielä hetkeksi istua tuohon kyttäyskopille ja täytyy katsoa se kamera samalla siihen, kun sieltä ei kuvaa tuu, että onko siellä taas batterit loppu tai mikä sitä vaivaa. Mikä sitä ihmeellistä kameraa vaivaa, aina niin se on jotain saatu. Pikkasen voisi olla lunta maassa, niin näkis paremmin sieltä kopista, mutta katsotaan kuinka kauan siinä näkee ja kauan siinä viittii nyt istuu, että kohan tässä jo loukkuja ripoteltu ja muuta, niin ihan riittävästi tälle päivälle. Viljaa täytyis tuohon pönttöön hommaa. Mikä on tossa ruokintapönttö, niin talvi kun tulee kovemmin päälle, niin on vähän vasta kaurille ja peuroille. Siinähän se koppero on. Peremmälle. Hyvä toi. Vähän valoa.
yhtään mitään. Systeemit. Eli tollaset näkymät. Kamera varmaan vähän tota sumentaa sitä, mutta tuota noin niin. Kyllä se nyt ainakin on jonkun aikaa, että on aika lähellä noin leivät ja noin mitkä tuohon on kärrätty, että odotellaan. Niin, kotipäin. Ei näkynyt mitään ja tää yksipölvästi alkoi paskantaa nyt. Söi sitä loukkuroipetta siellä yhdellä loukulla, nyt alkaa kantaa hedelmää sit. Ei oikein hyvä. Mut ei mitään. Sika kylmää ja tuulee kovasti. Mennään autolla ja lähdetään kotipäin. Terve! Vielä. Olin tossa syöpöttelemässä ja tuota ajattelin, että kotipäin kovaa vauhtia. Sen aikaa sitten tulikin tuli loukkuvahdista hälytys, että on lauennut loukkuja tuota. Tässä just ajelen siihen loukulle, että etin kärrin tuohon vähän tai niinku tuohon noin aikaisemmin, että ei tarvitse metäkössä kääntää autoa sitten kärrin perässä pimeässä. Kello on nyt 7:05 yli illalla ja nää ei oo kyllä laukeillu nää kanuloukut ihan hetkeen, että helvetin hyvä jos tää nyt on kettu tai supi, veikkaan supikoiraa ja hyvä niin jos on kumpa vaan. Ja tässähän on supi kansi alhaalla ja supikoirahan siellä mätkyttää. Ei mitään, käy vaan poistaa se käy vaan poistaa supikoira. Eliö, mikä täällä on? Mä tuun vähän ennenkin kattoo. Mikä täällä on? Mikä siellä on? Mikä tää nyt on? Mikä siellä on? Hyvä. Mikä siellä on? Ainoa näistä välittää.
ei mitään, niin tota... Poistetaan supikoira Moona vahvuudesta. Viljo, mä kyytiin. Viljo! Näin, näin. Ja niin, semmonen se oli. Jes, sellainen reissu ja nyt
Katsotaan tänään talokuussa rautoja. Jännityksellä odotamme, että tuleeko niistä sitten saalista. Aika näyttää ja tuo oli hyvä. Hyvä kruunu toi supikoira nyt sitten vielä päivän päätteeksi. Että onneksi on ollut ihan kotiasti kerennyt. Loukkuvahti alkoi hälyttämään ja supikoira on sen loukussa. Tosi pitkä aika on ollut, viimeksi on niin kuin kanuloukusta supin saanut, että onko ne ytykät viisastumaan vai mikä siinä on, kun ne ei meinaa aina loukkuun mennä. Niitä kyllä tässä meidän kulmilla pyydettykin ja ihan hurjin määrin, että pintapyyntihommaa on, se on aika todella tehokasta siinä. Tätä nyt ei oikein näkynyt. Oli aika vilu olla siellä pellonreunassa istuskelemassa ja sitten siinä kettäyskopilla kiinni äkkiä menee näkyvyys. Ei ole yhtään lunta vielä täällä maassa. Täytyy kokeilla sitäkin vähän myöhemmin tuossa ja laitellaan seuraavaa videoa sitten vaikka noista käyvää loppukierroksella taas. Jossain vaiheessa tulee video sitten, että käydään kokemassa niitä loukkuja, että pureeko se hirven pää syöttiin. Karmeille se ainakin haisi, että pitäisi haista niin kovasti nähdä nenää, että olisi kiinnostunut. Ei mitään. Jäilen kotiin vielä tässä ja tähän asiaan taas. Kiitos vaan kun katsoit videon. Seuraava kerta. Morjes. Niin, meinas unohtuu. Laitetaan kanavatilaukseen, jos kiinnostaa nämä metsästyshommat.